Moikka vaan kaikki ja tervetuloa mun kanavalle. Mun nimi on Roosa ja tänään me tehdään tämmönen aivan ihanan herkullisen värikäs rantamatto. Tää video on tehty yhteistyössä Fintexomero Oy:n kanssa ja heistä sitten lisää myöhemmin videolla. Tän rantamaton tekemiseen sä tarvit 5 eri väristä lankaa. Ja itellä mulla tässä oli tommonen tumman sininen, tommonen beige, keltainen, tommonen vaaleanpunainen tai tommonen roosan väri ja sitten oranssi. Ja mulla jäi siis ylimääräiseksi tuosta edellisestä matosta tämmöstä vähän eri sävyistä sinistä, niin mie lisäsin sen tähän omaan mattoon, mutta se pystytään tekemään siis ihan vain yhden sinisen sävyllä, että se ei todellakaan ole pakollista 2 eri väristä sinistä käyttää tässä. Sitten siihen tarvit tietysti koukun. Ja minulla tämä virkkuukoukku oli kokoa 10, mutta jos sinulla on tämmöinen vähän väljempi käsiala, niin voit ottaa jopa niinku pari numeroa pienemmänkin koukun. Mutta minulla on tosi niinku tämmöinen tiukka käsiala, niin minulla on tuo numero 10. Tämä virkkaus aloitetaan tekemällä alkusilmukka, johon virkataan sitten 79 ketjusilmukkaa. Lanka viiään virkkuukoukulla siis tuosta silmukasta läpi, ja näin syntyy sitten ketjusilmukka. Ja näitä tehdään vaan tälleen peräkkäin, kunnes niitä on sitten 79. Itse tämä matto sitten virkataan pylvässilmukoilla. Ja ensimmäinen pylväs virkataan 4. ketjusilmukkaan tuosta koukusta laskien. Ja tämä pylvässilmukka tehdään siis silleen, että ota langankierto koukulle ja vie koukku tuon 4. ketjusilmukan läpi. Sitten ota taas langankierto koukulle ja vedä tuo langankierto työn oikealle puolelle. Ota taas langankierto koukulle ja vedä langankierto 2 koukulla olevan silmukan läpi. Sitten ota langankierto taas koukulle ja vie se jälleen 2 koukulla olevasta silmukasta läpi. Ja alun 3 ketjusilmukkaa lasketaan siis tämän työn niin kuin ensimmäiseksi pylvässilmukaksi, joten nyt sinulla on työssä 2 pylvässilmukkaa. Virkkaa jokaisen ketjusilmukkaan siis 1 pylvässilmukka, ja tämä virkkaaminen tapahtuu siis tälleen edestakaisin niin kuin kerroksissa virkkaamalla. Lisää tämän kerroksen viimeisien pylvässilmukoiden mukaan tämä vaaleanpunainen lanka. Eli tämä lanka virkattaa näiden pylväiden sisään ja tuo langan pää jätetään siis työn nurjalle puolelle, jolloin se jääpi sitten niin kuin näkymättömiin päättelyjen jälkeen. Seuraava kerros aloitetaan sitten tällä vaaleanpunaisella langalla. Eli virkkaa tuo viimeinen pylvässilmukka tuolla peikillä värillä, mutta vaihaa se väri tuon silmukan puolivälissä sitten tuohon vaaleanpunaiseen vetämällä se noiden viimeisten silmukoiden läpi. Virkkaa aina jokaisen kerroksen alkuun 3 ketjusilmukkaa, mitkä toimii siis yhtenä niin kuin pylvässilmukkana. Näiden 3 ketjusilmukan jälkeen käännä sitten työ niin kuin toistepäin ja katkaise seuraavaksi tuo peikelanka ja jatka sitten virkkaamista tuolla vaaleanpunaisella langalla ja tuo peikelanganpätkä sitten virkataan tuonne silmukoiden sisälle piiloon. Jokaisen edellisen kerroksen silmukkaan virkataan siis nyt taas pylvässilmukka. 2 vaaleanpunaisen pylvässilmukan jälkeen otan mukaan sitten keltainen lanka. Ja tämän 4. vaaleanpunaisen silmukan lopuksi vaihdetaan sitten väri tuohon keltaiseen ihan samalla tavalla kuin tuossa aikaisemminkin, eli sen silmukan puolivälissä vedetäänkin sitten tuo keltainen lanka. Ja varmista, että läpi työn, kun tässä tehdään paljon tämmöisiä värinvaihoksia, niin nämä langan pätkät, mitkä syntyy tästä värinvaihoksesta, niin jääpi aina samalle puolelle, mikä on sitten tämän työn nurjapuoli. Virkkaa 4 keltaista pylvässilmukkaa ja vaihda väri sitten taas tuohon vaaleanpunaiseen. Ja tätä samaa nyt toistetaan, kunnes tässä kerroksessa on 5 tämmöistä vaaleanpunaista 4 pylvässilmukan jonoa. Ja tämän 5. vaaleanpunaisen silmukkajonon keskellä katkaistaan sitten tuo keltainen lanka ja lisätään peikelanka tuon virkkauksen sekaan. Ja vaihda sitten lanka tuohon peikeen 4 vaaleanpunaisen pylvässilmukan jälkeen. Seuraavaksi sitten katkaiset tuo vaaleanpunainen lanka ja lisää sininen lanka tonne silmukoitten sisään. Virkkaa tämä kerros loppuun vuorotellen näitä 4 peikeä ja 4 sinistä
pylväsjonoa. Eli tähän tulee taas tämmöiset niin kuin raitakuviot. Ja koska me aina kerroksen alkuun tehdään se 3 ketjusilmukkaa ja se lasketaan 1 niin kuin pylvässilmukaksi, niin sen ketjusilmukkajono on se ylin, eli 3. ketjusilmukka on se, mihin se viimeinen pylvässilmukka tehdään aina tuosta seuraavalta kerrokselta. Virkkaa seuraava kerros näillä samoilla väreillä, eli vaihat aina sen langan värin ja sitten lisäät ja katkot niitä lankoja noiden värien mukaan. Tällä samalla kuviolla virkataan siis yhteensä 16 värillistä kerrosta. Ja aina näiden kerrosten lopussa tuo kuljetettavan langan voi jättää pois siitä virkkauksesta ennen tuota viimeistä pylvässilmukkaa. Ja se kuljetettava lanka tuodaan sitten takaisin sinne virkkauksen sisään niin kuin seuraavalla kerroksella työn nurjalta puolelta. Ja näistä syntyy myös tuommoiset pienet eriväriset niin kuin langanpätkät tuonne reunaan, niin varmista, että nämä tulee myös sinne työn nurjalle puolelle. Tässä välissä onkin hyvä hetki puhua sitten Fintexomer Oy:stä, jonka kanssa tämä video on tehty yhteistyössä. Fintexomer Oy on siis kotimainen käsityötarvike- ja lankakauppa, ja heillä on tosi laaja valikoima tarvikkeita ja lankoja, siis tosi monipuolisesti erilaisiin käsitöihin. Tämä rantamatto on tehty siis heiltä saamista langoista ja tarvikkeista, jotka kaikki löyvät tuolta videon alhaalta videon tiedoista, niin voit helposti käydä sitten nappaamassa materiaalit tämän maton valmistamiseen. Kiitos taas ihan älyttömästi Fintexomer Oy:lle yhteistyöstä. Tuo minun edellisen rantamaton ohjeen löyvät tämän videon tiedoista, ja minä laitan sen vielä tuohon ylös, niin voit käydä tsekkaamassa sen. Se on myös tehty Fintexomer Oy:n kanssa yhteistyössä. Ja tämän 16 värillisen kerroksen lopussa katkaise sitten tuo keltainen lanka ja lisää mukaan sitten peikelanka. Tässä tapauksessa, koska tämä väri vaihtuu nyt heti tässä seuraavan kerroksen alussa, niin pidä tuo peikelanka sen viimeisen pylvässilmukan mukana ja vaiha siinä viimeisessä silmukassa sitten tuo väri tuohon peikeen. Virkkaa tuolla peikellä kerroksen alkuun 3 ketjusilmukkaa ja katkaise tuo vaaleanpunainen lanka. Ota virkkauksen mukaan seuraavaksi sininen lanka. Virkkaa jokaiseen vaaleanpunaiseen pylvässilmukkaan tämmönen peikepylväs ja keltaisen sitten sininen pylväs.
Katkaise seuraavaksi sitten tuo peikelanka ja lisää mukaan keltainen lanka. Tässä toistuu siis hyvin samanlainen kuvio, että aina vaihdetaan väriä, otetaan uusi väri mukaan, katkaistaan edellinen, mutta niitä värejä vaan vaihdellaan. Eli tämä värinvaihto tulee kyllä tässä työssä tutuksi, jos se ei ollut aikaisemmin sinulle tuttu. Virkkaa 4 keltaista pylvässilmukkaa, joiden keskellä katkaise sitten tuo sininen lanka ja lisää sitten siihen tuo oranssilanka. Virkkaa tämä kerros loppuun siis virkkaamalla keltaiset pylvässilmukat noihin sinisiin silmukoihin ja oranssit sitten noihin peikeihin silmukoihin. Ja näillä väreillä virkkaa yhteensä tähän työhön 6 kerrosta. Tämän 6. kerroksen lopuksi sitten katkaiset tuo sininen lanka ja lisää oranssilanka tuonne virkkauksen sekaan. Ja tässä taas tulee värinvaihto heti tuohon seuraavan kerroksen alkuun. Eli viimeisellä pylvässilmukalla vaihdat tuo väri oranssiin. Virkkaa seuraavaksi sitten oranssit pylvässilmukat näihin peikeihin silmukoihin ja peiket silmukat sinisiin silmukoihin. Kolmen oranssin pylvässilmukkajonon jälkeen vaihdat tuo oranssi väri sitten keltaiseen väriin. Kahden keltaisen pylvässilmukkajonon jälkeen vaihda sitten tuo keltainen väri vaaleanpunaiseen. Ja tämä loppukerros siis vuorotellaan näitä peikejä ja vaaleanpunaisia pylvässilmukkajonoja virkaten. Virkkaa tällä samalla kuviolla ja väreillä yhteensä 12 kerrosta. Ja semmoinen vinkki tähän väliin, että näissä trikookuteissa voi olla niin kuin paksuudessa eroja, niin kuin yhdessäkin vyyhdissä, missä nämä langat toimitetaan, niin jos se lanka menee tosi ohueksi, niin voit yhdistää 2 lankaa, joilla sitten virkataan niin kuin ne samat pylvässilmukat. Ja tällä tavalla saadaan sitten niin kuin hyödynnettyä se lanka. Ja tämä ei hirveästi vaikuta sen trikookuteen menekkiin, että jos se on hyvin ohutta se trikookude, niin se on yleensä myös vähän venynyt niin kuin pidemmäksi, niin sitä kyllä yleensä riittää tosi hyvin, että jos se on semmoista tosi ohutta, niin pistä 2 lankaa siihen ja virkkaa niillä, ne pysyy tuo työn rakenne sitten samanlaisena. Tämän viimeisen kerroksen lopussa vaihda sitten väri tuohon peikeen lankaan. Seuraavaksi sitten katkaiset tuo oranssilanka ja lisää vaaleanpunainen lanka. Ja virkkaa näillä väreillä, kunnes tässä kerroksessa on alkuun 4 tämmöistä vaaleanpunaista pylvässilmukkajonoa. Tämän viimeisen vaaleanpunaisen pylvässilmukkajonon keskellä vaiha sitten tuo peikelanka siniseen lankaan. Vaihda sitten tuon toisen sinisen silmukkajonon on keskellä tuo vaaleanpunainen lanka tuohon oranssiin lankaan.
Ja tämän toisen oranssin silmukkojen on keskellä vaihe sitten tuo sininen lanka keltaisen lankaan. Tässä on paljon värinvaihteluja, mutta rauhassa kun tekee, niin tämä onnistuu kyllä tosi hyvin. Seuraavaksi virkataan oranssit pylväät noihin peikeihin silmukoihin ja keltaiset vaaleanpunaisiin silmukoihin. Ja näillä väreillä jatketaan tätä virkkaamista, kunnes sinulla on 16 kerrosta tätä kuvioväriyhdistelmää. Tämän 16 eli viimeisen kerroksen lopussa voit sitten leikata tämän vaaleanpunaisen langan ja virkkaa sitten tällä peikellä värillä vielä yksi niin kuin kerros tämän työn loppuun. Kun oot sit saanut kaikki nämä pylvässilmukat tehtyä, niin siihen voit leikata tuon langan ja vetää tuo langan pää sitten tuosta silmukasta läpi. Tämä matto viimeistellään sitten pujottelemalla nuo alku- ja loppulangat tuonne virkkauksen sekaan. Ja sitten näistä värinvaihteluista tulleet langanpätkät voi siis ihan vaan leikata pois, koska ne on virkattu sinne työn keskelle muutamalla pylvässilmukalla, joten ne kyllä pysyy siinä ihan hyvin paikallaan. Eli ne voi ihan vaan leikata pois ilman sen kummempaa viimeistelyä. Ja sitten sulla onkin valmis ihana värikäs rantamatto. Ja tää on pikkusen isompi kuin tuo edellinen rantamatto tuolta edelliseltä osa 1 videolta. Tähän mahtuu mukavasti 2 ihmistä. Ja en tiedä, musta nämä värit on vaan jotenkin niin ihanat. Ja tässähän voi käyttää ihan siis omaa mielikuvitusta, että mitä värejä yhdistelee. Mutta tämä on jotenkin niin ihanan monikäyttöinen, että tämäkin menee melkein niinku ihan vaan niinku mattona ihan vaan sisällä. Mutta eri toteen, niin musta tämä jotenkin väreiltään huutaa niinku semmoista loppukesää, rantaa, aurinkoa. Niin ihana. Kiitos sinulle ihan älyttömästi, että olit tänään minun mukana. Ja jos ei tykkäsit tästä videosta, niin paina ihmeessä se peukku ylös. Ja jos et ole tilannut minun kanavaa, niin teepä sekin vielä tässä. Ja myönnähän sitten minun seuraavalla videolla. Moi!